No niin, robotiikan perusteiden viimeinen setti ja tänään olisi tuosta robottisolun kannattavuudesta. Katsotaan pikkasen tavaraa. Ja tässä on aika paljon tätä settiä niin sanotusti tuohon laskemiseenkin, mutta katsotaan sillä yleisesti tätä asiaa. Ja että opiskelijan osaamistavoitteena, että opiskelija osaisi selittää käsitteitä investoinnista ja kuvata investointiprojektin eri vaiheita. Ja opiskelija tunnistaa erilaisia investoihin liittyviä laskelmamenetelmiä. Ja no tuossa, että opiskelija laatii investointilaskelman robottisolulle ja arvioi sen kannattavuutta taulukkaan laskentaohjelmalla, mutta tuota mä en tee teillä. Tämä on mahtavaa tämä onlineissa olevat tiedostot, kun näitä pystyy tällä näppärästi vaan poistamaan osaamistavoitteet. Joo, ja vähän lisää tutustuttaa investointiprojektiin ja sen vaiheisiin, investoinnin kannattavuuden arviointiin liittyen tutustuttaa erilaisiin laskeltamenetelmiin ja perehdytään työaikaan. Itse asiassa se on ihan mielenkiintoinen tässä matskussa. Ja sen hajauttamiseen ja niin kuin työtä tehdessä. Ja no taas on tuo, mutta onneksi mulla on tämä poistotyökalu. Tiesitkö muuten, että Ctrl-Yllä saa takaisin, jos niin kuin, tai sillä saa niin kuin forwardilla. Tällä saa näin, mutta jos mä haluan poistaa sen takaisin, niin kun painaa Ctrl-Ytä, niin se tekee taas niin kuin toisinpäin kuin Ctrl-Z. En tiedä. En minäkään tiedä ennen kuin tätä päivää. Äskettäin tuossa googlettelin. Hyvä. No mikä se investointi on? Niin investointihan on sitä rahan sijoittamista johonkin omaisuuteen. Ja yleensähän sillä on, kun tehdään investointeja yritykseen, niin tarkoitus ainakin hyödyntää sitä yritystä. Tai niin kuin tuoda hyötyä sille yritykselle useiden vuosien aikana. Ja nehän voi olla aineellisia, niin kuin just koneet tai rakennukset, tai aineettomia, joten softa, vaikka Visual Componentsia, jos haluaa investoida. On muuten hyvä ohjelma, olen tykästynyt tosi paljon sen käyttöön nyt tässä syksyn aikana. Ja investoinnin suunnittelu on osa yrityksen strategista suunnittelua, eli niitähän nyt kun tehdään niitä investointipäätöksiä, niin ne voi olla suuriakin panostuksia sen yrityksen toiminnan kannalta, että hankitaanko me nyt se uusi kone, jossa pitää pohtia sitä, että tuleeko meillä konkurssi sen koneen hintaan, mutta sitten toisaalta sitä, että paljonko me voitaisiin hyödyttää sillä tai saa sitä niin kuin, toiminnan kehitystä. Ja sepä se on että investointipäätöksiä, kun laitetaan rallattamaan, niin sitten sitä ei yleensä peruuta enää. Ja vähän niin kuin tuossa Lean Robossa, niin tässäkin on toki eri vaiheita, että ensin suunnitellaan sitä investointia ja se kuuluu noihin yrityksen pitkän tähtäimen suunnitteluihin. Ja niin kuin on, että organisaatio etsii omiin päämääriinsä strategioihin sopivia investointiprojekteja, että eihän nyt hyödytä meidän investoija vaikka siivousalaa laitteisiin, ei se tuo meille mitään lisäarvoa tähän meidän tekemiseen. Jos ajatellaan vaikka nyt tätä OAMKia vaikka konepajana. Ja investointiprojekti ensimmäisessä vaiheessa mietitään eri vaihtoehtoja ja konkretisoidaan ne investointiehdotuksiksi, eli tehdään jonkunlainen ihan selkeä ehdotus. No tämmöisiä asioita me voitaisiin hankkia. No sitten alkaa toinen vaihe, missä niin kuin hankitaan tietoa eli tehdään sitä tutkimusta niin kuin niistä ehdotuksista ja mitkä niiden vaikutukset on tuohon kustannuksiin ja tuottoon. Ja sitten kun ne on tehty saatu sitä tietoa kerättyä tarpeeksi, niin sitten tehdään semmoinen laskelma ja niistä eri investointivaihtoehtoista ja vertaillaan vaihtoehtojen kannattavuutta. Ja investointipäätökseen voi vaikuttaa myös harkinnanvaraisetkin, esimerkiksi hankkeen ympäristövaikutukset, että mitä se tuo tai onko sillä niin kuin, jos vaikka me hankitaan tämmöinen joku laitteisto jonkun hankkeen kanssa, eli hankkeessa on yleensä myös muitakin toimijoita kuin pelkästään se yksi yritys, niin mitkä vaikutukset sillä on niihin muihinkin toimijoihin tai vaikka alueen toimijoihin.
Ja sitten kun ne on tehty, niin sitten on aika suunnitella tuo projektin rahoitus. Ja rahoituksen selvittyä voidaan tehdä vasta se investointipäätös. Eli hankalapa sitä on vähän investoida, jos ei ole rahaa. Ja sitten käynnistetään sitä projektia. Ja investoinnin aikana tulee koko ajan seurata keskenään toteutuneita kuluja. No niin, kyllä. Se on ihan hyvä, että seurataan, että paljonko sitä menneestä rahaa suhteessa suunniteltu, ja jos se ei pysy balanssissa, niin sitten heti reagoidaan siihen. Ja tuo on tärkeä, mikä tuossa on tuo viimeinen, että seurannalla on tärkeä merkitys, koska tehtävästä niin kuin, että opittaisiin niistä. Jos tulee virheitä, niin opittaisiin niistä virheistä, ja jos tulee niitä hyviä toimintatapoja, niin niitä sitten hyödynnettäisiin jatkossakin. Ja sitten tässä on nyt kuvattuna tuommoisina steppeinä tuo investointiprojektin vaiheet, eli se on se eka se tarve, ja sitten mietittiin niitä erilaisia vaihtoehtoja, sitten konkretisoidaan ne siksi ehdotuksiksi, sitten tehdään sitä taustatyötä, eli selvitetään niitä eri vaihtoehtoja suhteessa siihen kannattavuuteen. Sitten tehdään niitä laskelmia ja vertaillaan vaihtoehtojen kannattavuutta. Ja sitten kun sieltä löydetään se, mikä on kaikista paras, kannattavin ehdotus, niin siitä ruvetaan suunnittelemaan rahoitusta sille. Ja sitten kun saadaan rahoitus, niin sitten käynnistetään investointiprojekti. Ja sitten tehdään sitä seuraamista siinä investoinnin aikana. Ja kun se on, vaikkapa jos se koostuu se investointiosista, niin siihen niin kuin tarkoitan sitä seuraamista. Ja sitten loppujen lopuksi me saadaan se investointi sinne tuotantoon. No, investointiprojektissa joudutaan tekemään monenlaisia päätöksiä, että mitä ne nyt yleensä on. Ostatko sinä tämmöisen laitteen, ostatko sinä sen tältä toimittajalta vai tältä toimittajalta, onko se uusi vai käytetty, on omaa vai vuokrattu. Ja tuo vuokraaminenkin, varsinkin jos ajatellaan tätä robottihommia, niin aluksi voidaan ensin vuokrata vaikka sitä robottia hetkeksi omaan käyttöön, ennen kuin tehdään sitä investointipäätöstä. Siinähän on se etuna, että vaikka se nyt se vuokraa jotain tonneja olisi, niin se on kuitenkin halvempi kuin se 50-70 000 euron laite, jos se todetaan, että se ei ole sopiva siihen omaan. Mistä sen voi vuokrata? No, robotteja voi vuokrata vaikka Masinetuulilta tai Propotilta Oulun alueelta. Ja aina kun ottaa tuohon maahantuojaa yhteyttä, niin kyllä ne kertoo niitä. Toki tämä nyt on niin teollisuusrobotteissa, se on vähän niin ja näin, kun niitä ei yleensä siirrellä, vaan että ne käyttöön otetaan yhteen paikkaan. Joo. No, investointilaskelmat nämä on tämmöisiä enemmänkin. Ja tuokin on tuo lähtötiedot on arvioitava mahdollisimman realistisesti, niin kyllähän se on, jos sulla on ne lähdöt on jo pielessä siitä sun hankinnasta, niin eihän sitä voi tulla kannattavaa hankintaa ikinä. Nämä rahahommat on ehkä enemmän tosiaan enemmän rahoihin perehtyneen henkilön tehtäviä, mutta mä nyt tämmöisenä insinöörilaskennalla nyt pidän tätä rahahommaa. Ja no jos ajatellaan tulevaisuuden perustamia laskelmia, niin eihän ne nyt yleensä ole kovin tarkkoja, vaan siellä on niitä arvauksia, vaikka pyritään aina siihen mahdollisimman tarkkaan tulokseen sen lopputuloksen kannalta. Ja ihan samalla lailla tämä näkyy vaikkapa tuommoisessakin asiassa kuin lukujärjestysten suunnittelu, kun meidän pitää tehdä keväällä jo syksyn lukkaritoiveet, niin kyllä ne on semmoisia arvauksia ja sitten syksyllä katsotaan, että miten se sitten se meidän investointi toteutui kunnolla. Joo. No sitten kun tehdään tuota investointilaskelmaa, niin siinä kannattavuudessa pitää ottaa huomioon tämmöisiä tekijöitä kuin se hankintameno, pitoaika, jäännösarvo, tulevat kassamaksut, arvioidut tulevat kassasta maksut ja laskentakorko. Eli se ei ole pelkästään sitä, että
no nyt ostetaan ja se on tämän verran, vaan siitä tulee noita muitakin tekijöitä, jotka vaikuttaa siihen investointiin. Joo. Ja investoinnin hankintameno, niin siellähän voi olla niitä muitakin tekijöitä kuin se pelkästään se laitehinta, mitä sinne lasketaan, niin kuin suunnittelua, asennusta. Se asennuskin tulla yllättävän kalliiksi, niin kuin esimerkkinä tässä voisi olla vaikka se APP:n teollisuusrobotti, mikä meillä oli vanhalla kampuksella, niin se pelkästään se, että suunnitellaan sen kiinnityslattiaan, niin sekin toi 1 000 euron lisäkustannuksen, mitä me nyt ei oltu meidän hankintasuunnittelussa kyllä otettu mitenkään huomioon. Eli ne on niitä hyviä virheitä, sen jälkeen on kyllä osannut kiinnittää huomiota aina siihenkin. No sitten on tuo pitoaika, eli se on se aika hankkeen elinkaari tai sen hankinnan elinkaari. Näin. Ja jos ajatellaan vaikka meidän tapauksessa, niin se voisi olla tuo tehoja hankkeessa on hankittu noita 30 000 euroa robotteja, niin se pitoaika on se 5 vuotta sen hankkeen jälkeen, eli yhteensä 8 vuotta, minkä jälkeen se voi sitten realisoida se laite, jos halutaan. Ja jäännösarvo on sitten se laitteiston arvo sen jälkeen, niin kuin, tokihan se laskee, että eihän se nyt enää ole sen arvoinen ihan jo pelkästään sen takia, että niitä on tullut uusia versioita ulos. Jos me ollaan 2016 ostettu 30 000 euron robotti, niin eihän se ole niin kuin 2020 enää edes pysty ostamaan samanlaista laitetta, joten se arvo on, olisiko se, paljonkohan tuommoisen arvo olisi kiva tietää. Tämmöinen 4 vuotta jonkun verran käytetty kone, että mitä se kustantaisi. Muutama sata. No, jospa sitä enemmän saisi, mutta kyllähän tämmöinen kiva olisi itselläkin, voisin kyllä ostaa. Joo. Ja investoinnin aiheuttavia tulevia kassa- ja kassamaksuja, niin sillä kassalla nyt tarkoitetaan, kuinka paljon yrityksessä on niin kuin vapaata rahaa. Niin näitähän nyt on todella hankala arvioida etukäteen. Mutta karkeasti sitä voidaan arvioida, että aiheuttaako se nyt se investointi lisäkustannuksia vai säästöjä, että tuleeko meillä niin kuin enemmän tämän pohjalta olemaan semmoista käyttörahaa siinä yrityksessä. Toki sen näissä koneissa nyt on vähän hankala tuotakin ajatella, että no mitä meillä voisi olla sieltä semmoista lisärahaa. Ja sitten laskentakoron avulla voidaan vertailla eri aikoina syntyviä kassavirtoja, että laskentakorko, en minä osaa tuosta mitään sanoa sen enempää, niin mä en rupea. Sen voi itse jokainen lukia tarkemmin. No tässä on sitten näitä laskelmia, niin tässä lopussa, niin tässä tällä materiaalin pohjalla voidaan hyvin arvioida sitä niin kuin investointia. Ja tätähän nyt voi vaikka joku hyödyntää vaikka opinnäytetyössään, vaikka jos siinä pitäisi arvioida yritykselle, että paljonko se tämmöisen robottihankinnan investointi olisi. Siinä on tosiaan kaavana, eli no, se on se laskentakorkokanta tuossa. Ja tässä on nyt tämmöinen esimerkki tästä investointilaskennasta, eli tuo raha-arvo on tärkeä käsite, ja koska se investoinnissa saadaan tuottoja usein vasta moneen niin, eli kyllä. Ja, no katsotaanpa tuota esimerkkiä, että jos meillä olisi vaikka 5 tonnia saataisiin heti kätteen tai 4 vuoden kuluttua, niin kaikkia tosiaan, että suahan kiinnostaisi, että on se mukava saada 5 tonnia kätteen heti, koska nämä voit sitten käyttää sitä johonkin tai laittaa tuottamaan sen jossakin, eli sitä asiaa kutsutaan niin kuin rahaa aika-arvoksi. Niin, kun lasketaan tuo 5 tonnille, että nämä saat sen heti kätteen ja sijoitetaan 5% vuotuisella korolla olevalle tuonne tilille, niin tässä tuo
tuleva arvo, eli future value, se voidaan laskea tuollaisella korkolaskelmalla suoraan. Eli siinä on tuo korko ja muu laskettu. Eli tuleva arvo on nykyarvo kertaa tuo 1 plus R, missä R on se tuottoprosentti ja tuo N on tuo talletusajan pituus. Niin jos sä otat 5 tonnia kätteen ja nää laittaisit sen tuommoiselle 5% korolle, niin sulla olisi 4 vuoden päästä olisi 6707 euroa ja 53 senttiä, eli nämä on ilmoitteeksi saanut tuon verran. No todellisuudessa niin montako tuommoistakaan on olemassa. No ehkä joissakin rahastoissa voi olla hyviä ne korko-odotukset, mutta paljonkohan lie säästötilillä se nykypäivänä tuo korkotuotto? Onkohan edes 5%? Jotakin 0,5%. No sitten tässä on taas, että kun nykyarvo lasketaan, niin se on sitten käänteinen menetelmä sille tulevan arvon laskemalla, että sijoitettu nykyarvo lasketaan diskonttaamalla sijoituksen tuleva arvo nykyhetkeen valitulla laskentakorolla. Eli jos sulla on tuo nykyarvon kaavan, en minä näitä jaksa lukia sulle ääneen tai teille, kyllä te voitte nämä itsekin lukia tästä. Kun mä en itsekään oikeasti täytyy myöntää, että tämä puoli tästä rahoituksesta ei ole ehkä se paras tekijä, mikä minulla on. Tämä on tuo toinen henkilö tehnyt tämän matsku. No tuo takaisinmaksuaika on kuitenkin tärkeä termi kanssa, ja sitten on tuommoinen kuin ROI laskenta, eli Return of Interest. Mutta noin. Katsotaanpa seuraavaksi tuosta, hypätään nämä laskelmat sen tarkemmin yli. Näihin voi kaikki tutustua omalla ajallaan niin paljon kuin haluaa. Mutta tässä on nyt tästä työajasta, ja tämä on semmoinen, minkä olen itsekin hyvin huomannut, että työaikahan on työhön käytettyä aikaa, jolla työntekijä on velvollinen olemaan työntekopaikalla työnantajan käytettävissä. Siihen on ihan laki. Mutta eihän se todellisuudessa sun työaika ei koostu pelkästään siitä, mikä tuottaa sille tuolle työnantajalle sitä lisäarvoa, vaan tässä nyt on kuvattu tämmöinen, että mihin sitä eri paikkoihin sitä työaikaa hajoaa. Eli jos sanotaan vaikka, että on tällainen 100% työaika, niin siitä 20% menee tuonne rakenteellisen työaikaan. Eli siellä on kaiken maailman lomia, poissaoloja, työopastusta, perhevapaita, koulutuksia. Aina kuuluu tuo perä. Eli meillä jää sitten vielä tuolla, jos on niinku, taas katsotaan tehollista työaikaa siitä tuosta niinku kokonaisajasta. Niin sitten siellä on jaettuna tuo 100%, mikä on niinku, eli nämä 20%, mikä tuossa on, niin se on siitä sun kokonaisajasta. Mutta sitten jos ajatellaan tuota 100%, että kun olet siellä työmaalla, niin käytännössä sä teet vain 60% semmoista tehollista työaikaa. Eli jolloin sä teet sitä työtä, mitä mihin sut on palkattu tai mikä tuottaa sille työnantajalle lisäarvoa. Ja mitä se on se muu 40%, niin sehän on kaiken maailman selvittelyä, sähläystä, hakemista, jonkun oottamista, oottelet toisilta vastauksia, niin selvittänyt muuta vastaavaa. Ja sitten on vähän häiriökäytöstäkin, että valitettavasti ihmiset eivät aina tee sitä työtä niin kuin ihan 100%. Eihän näin tapahdu kuitenkaan meidänkään tapauksissa. Ei tietenkään. Ei tietenkään. Ei käydä ylimääräisillä tupakkitauoilla tai mitään niitä nyt onkaan. Joo. Niin todellisuudessa siitä sun työajasta, niin siitä sun niin työpaikalla oloajasta, niin 60% on vaan sitä, mikä tuottaa työnantajalle
lisäarvoa. No sitten tuo koboottisolu-investointi, niin kun lasketaan sitä, että kannattaako se tämä kobotisointisolu, niin siinä on lähtökohtana yleensä tämmöisiä asioita, eli sillä robotisoinnilla niin korvata ihmisen tekevää työvaihetta. Ja se nyt, vaikka se nyt on ensimmäisenä tuossa, niinhän se on todellisuudessa, mutta sitä ei ainakaan kannata sillä myyä loppupeleissä sillä, että miksi näitä robotisointeja tehdään, niin niitähän tehdään sen takia, että ne halutaan sitä tuottoa, mutta kun ihminen ei siihen välttämättä pysty, niin me halutaan korvata semmoisia työvaiheita, jotka on ihmisestä fyysisiä ja raskaita, fyysisesti raskaita ja psyykkisesti kuormittavia. Ja sitä pidetään niin kuin siinä investointilaskennassa yhtenä lähtökohtana. No sitten toinen mikä on, niin on tuo työviihtyvyys. Ja se kun se sun työviihtyvyys kasvaa, niin ne määrät mitä tulee sairaspoissaoloja, niin nekin vähenee samassa suhteessa siitä. Ja no sitten että voidaan saada tuottavuuden lisäystä, niin kyllä niistä yleensä saadaankin, mutta siis lähtökohtana ei kannata olla se, että tällä saadaan huippuja tuotantoarvoja. Ja sitten mä oon tästä jo maininnut aiemminkin, mutta jos lähdetään tekemään tämmöistä kobotisointiratkaisua, niin kannattaa aina ottaa semmoinen yksinkertainen työvaihe ensimmäiseksi. Syy siinä on, että siinä saadaan myös sen tuottavuuden lisäämiseksi, tai sen tuottavuuden tai jonkun ergonomian parantumisen lisäksi, niin siinä saadaan sitä osaamista sinne yrityksen sisälle, jonka jälkeen sitä voidaan sitten laajentaa tai vaikeuttaa sitä työvaihetta tai seuraavaa. Ja sitten kun se on tarpeeksi yksinkertainen se investointi, niin se auttaa myös siihen, että kun me ollaan tehty se investointisuunnitelma, että no tämmöinen laitetaan ja sieltä tämmöiset halutaan ulos, niin me myös saavutetaan ne tavoitteet, jolloin ei tule semmoista huonoa makua siitä hankinnasta, että tämä oli turha. Koska kaikista pahintahan niin näissä anneiden automatisointien kannalta, että ostetaan vaikkapa robotti, joka maksaa kymmeniä tuhansia euroja. Se ei toimi ikinä kunnolla siinä sun solussa, ja sitten se vaikka myydään kiertonetissä 10 vuoden päästä 4 tonnilla. Niin siinähän se on mennyt kokonaan se investointi käytännössä hukkaan. Joo. No sitten vielä tuosta kannattavuudesta, niin että se saataisiin kannattavammaksi se koboottisolu, niin noissa pienissä pientuotannossa niin se on yleensä hankalaa saada se pelkästään sillä yhden työvaiheen jauhamisella. Niin sitten kun me aloitetaan se kobotisointi sillä, että me tehdään se ensimmäinen työvaihe, valitaan semmoiseksi helpoksi, niin me voidaan ruveta samalla pohtimaan, että missä muualla me voitaisiin hyödyntää tätä koboottia samaan niin kuin tehtaan sisällä. Ja se on taloudellisesti järkevää, koska nehän on kevyitä laitteita. Ne voi olla tuollaisen siirrettävien pöytien päällä. Ja ne työkalut on helppo vaihtaa toisiinsa. Niin kuin helppo vaihtaa niissä eri työvaiheissa. Että vaikka tässä on niin kuin kuvassa, että no vaikka ekassa se tekisi tuommoista vaihetta ja tuolla. Sitten se siirretään toiseen työvaiheeseen ihmisen kanssa. Ihmisellä on tuommoinen vasara, josta lähtee ääniä. Ja siellä on joku erilainen työkalu. Ja sitten se siirretään kolmanteen työvaiheeseen. Ja siellä on sitten tuo erilainen työkalu. Ja näin me saadaan tuotua sitä etua siihen. Olisiko muita sulla tekijöitä kuin tuo keveys, mikä auttaisi tuohon niin kuin taloudellistamiseen
näissä kopouteissa. Tällä, jos ajatellaan tämän kautta. Ai siis mitä? Kysykö ne multa? Joo. Kysypä Että uudestaan. joo. Elikkä keksikö mitään muuta tekijää, millä voidaan niin näissä kopouttien tapauksissa sitä lisäarvoa saada, kun tuolla, että niitä siirretään paikasta toiseen. Tai mitkä tekijät siellä vaikuttaa niin se siirtojensa siihen kannattavuuteen. Siis siirtääkö se ihminen itse tuonne Niin, ihmiset ne siirtelee niitä paikasta toiseen. Niin mitä hyötyä tuosta kopoutin käytöstä on versus teollisuusrobotin käyttöön? Muu kuin se keveys. Siis, että se voi niinku työskennellä ihmisten kanssa. No se, eli se turvallisuus. Ei tarvi olla niinku niitä samanlaisia hirveitä turvarakenteita aina niiden eri työvaihepisteiden välissä. Eikö tulla tarkoitus, kun tuo käy monessa paikassa, että sille saataisiin niinku 100% hyötysuoja? Niin, että se ei seiso se laite ollenkaan. Jep. Kyllä. Ja sitten miten itsellä, no tuossa sitä sivuusi, että tosiaan kun ne on niin helppoja no, tai voidaan niin kuin helposti vaihtaa eri työkaluja tuossa laitteessa, se ei vaadi mitään muutamaan ohjelma-asennuksen. Ja sitten toinen on niin kuin ohjelmointi, että voidaan helposti ohjelmoida niitä uusia työvaihepisteitä. Joo, eipä mulla tämän kummempaa ole tästä kannattavuudesta. Nyt siellä on se viimeinen tentti. Niin. Siihen on viikko aikaa tehdä se. Ja mun pitää vielä jotenkin meillä on otettu käyttöön semmoinen tuo palaute, niin saada se lähetettyä kaikille, että mä en suostu antamaan arvosanoja ennen kuin on se opintojaksopalaute täytetty. Mulla ei muuta sulle eikä muille. Mäpä katkaisen tuon nauhoituksen nyt.